nekin on. Virallinen puoli on nyt hoidettu. Niin ollaan. Se on vähän eri kuulosta. Sinun hengellesi. Se on viisautta. Roki meni. Sinä Herra suojelet meitä, sinä varjelet meitä joka hetki tämän pahan ja ajan keskellä. Sinä Herra suojelet meitä, varjelet meitä joka hetki tämän pahan ajan keskellä. Samaan perustukset sinun kätesi työtä ovat taivaat. Ne katoavat, mutta sinä pysyt, ne kaikki kuluvat kuin vaate. Sinä käärit ne kokoon kuin päällysviitan, ne vaihdetaan niin kuin vaate. Mutta sinä olet iäti sama, sinun vuotesi eivät lopu. Yhdellekään enkelille ei Jumala milloinkaan ole sanonut, istu oikealle puolelle, niin minä kukistan vihollisesi. Panen heidät korokkeeksi jalkojesi alle. Eivätkö enkelit ole palvelevia henkiä? Heidät lähetetään palvelemaan niitä, jotka saavat osaukseen autuuden. Sen tähden meidän on tarkoin ja tunnollisesti pidettävä mielessämme se,
minkä olemme kuulleet, että me ajautuisi virran vieminä harhaan. Johansekin sanoma, jonka enkelit toivat, osoittautui paikkansa pitäväksi, ja jokainen rikkomus ja tottelemattomuus sai ansaitsemansa pausan. Kuinka me sitten voisimme välttää rangaistuksen, jos emme pidä arvossa sitä suurta pelastusta, jota itse Herra ensimmäisenä julisti? Ne, jotka kuulivat hänen julistuksensa, ovat sen todistuksellaan vahvistaneet ja välittäneet meille. Rauha olkoon sinulle. Niin myös sinun hengellesi. Se on viisautta. Alleluja, alleluja, alleluja. Väkeä tuli koolle niin paljon, etteivät kaikki mahtuneet edes oven edustalle. Jeesus julisti heille sanaa. Hänen luokseen oltiin tuomassa halvaantunutta. Sairasta kantamassa oli 4 miestä, jotka eivät tungoksessa kuitenkaan päässeet tuomaan häntä Jeesuksen eteen. Silloin he purkivat katon siltä kohden, missä Jeesus oli, ja aukon tehtyä ne laskivat siitä alas vuoden maton, jolla halvaantunut makasi. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, hän sanoi halvaantuneelle, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Mutta siellä istui myös muutamia lainopettajia, ja he sanoivat itsekseen, miten hän tuolla tavalla puhuu, hän herjaa Jumalaa. Kuka muu kuin Jumala voi antaa syntejä anteeksi? Jeesus tunsi heti hengessään, mitä he ajattelivat, ja sanoi heille, kuinka te tuollaista ajattelette? Kumpi on helpompaa sanoa halvaantuneille, sinun syntisi annetaan anteeksi, vai sanoa, nouse, ota vuoteesi ja kävele? Mutta jotta te tietäisitte, että ihmisen pojalla on valta antaa maan päällä syntejä anteeksi, hän puhui nyt halvaantuneille, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Silloin mies heti nousi, otti vuoteensa ja käveli pois kaikkien nähden. Kaikki olivat tästä hämmästyksissään, ylistivät Jumalaa ja sanoivat, tällaista emme ole ikinä nähneet. Hyvälle Gregorios-palaamalle. Gregorioksen aikana oli hengellinen sääty kaikista oppineimpia. Järkiperäinen, rationaalinen ajattelu oli tunkeutunut myös kirkon sisälle, luostareihin ja kaupunkeihin. Yleisen käsityksen mukaisesti ajateltiin, että kaikkia voi selittää, kaikille löytyy järkevä, rationaalinen selitys, myöskin uskon elämässä ja kirkollisessa elämässä. Tämä johti siihen, että Jumalakin alettiin kahlia pieneen lokeroon ihmisjärjen mukaiseen muottiin. Oppineet teologit, jumaluusopin tohtorit halveksivat luku- ja kirjoitustaidottomia munkkeja ja nunnia, jotka harrastivat lakkaamatonta rukousta. Älyniekat nauroivat noille oppimattomille munkeille ja nunnille ja sanoivat, että napansa katsoen he haluavat löytää Jumalaa. Kuinka pilkallista, kun ajattelee, että
he keskittivät konkreettisesti ajatuksen sydämeensä päin, kumartuneena nöyrästi, ja ajattelivat näin erityisesti tehostavansa sydämen rukouksen. Pyhä Gregorius opetti, että ihminen voi lakkaamattoman rukouksen avulla saada osan siitä jumaluudesta, siitä jumalallisesta kirkkaudesta, joka meille on valmistettu taivasten valtakunnassa, jonka me periaatteessa menetimme syntiin lankemuksessa. Jumaloutumisessa ihminen pitää itseään täysin Jumalan armon välikappaleena. Kaikessa ikään kuin hänellä on Jumalan henkäys. Tässä kirkkauden eli jumaloutumisen tilassa ihminen ei tunne minkäänlaista ylpeyttä eikä muitakaan himoja, vaan ikään kuin jokainen hänen sydämen lyöntinsä julistaa Jumalan kunniaa, kirkkautta ja hänen ylistystään. Voidaan tietysti kysyä, että voiko kirkastuminen olla itsekästä, jos ihminen pyrkii tuollaiseen tilaan. Saako munkki tai nunna esimerkiksi suuressa skeemassa, eli erottautuneena rukoukseen, ikään kuin helpomman aseman kuin ne, jotka rukoilevat ja tekevät työtä luostarin keskuksessa veljen ja sisarten kanssa. Ajatellaan sitä, että jonkun tehtävä voi olla luostarin siivoaminen ja toinen taas on eristäytyneenä johonkin autioon paikkaan ja rukoilee siihen. Näin me usein asetamme kysymykset tämän maailman näkökulmasta. Mutta niin luostarissa kuin täällä maailmassa meidän ensisijainen tehtävämme on oman sielumme pelastaminen. Emme voi itse sitä tehdä, mutta meidän on ponnisteltava, että Jumala voisi sen tehdä. Rukoukseen eristäytynyt ihminen ei rukoile ainoastaan itsensä puolesta, vaan koko maailman elämän puolesta. Huomatkaa, tuo rukoukseen eristäytynyt ihminen itse asiassa on yhdistynyt kaikkiin muihin ihmisiin, koska hän ei toivo pelkästään omaa pelastustaan, vaan hän toivoo, että kaikki muutkin pelastuisivat. Juuri vastakkainen asetelma kuin sielunvihollisella, joka pyrkii, että mahdollisimman moni tuhoutuisi mukaan. Vapahtajan mieli taas on siinä, että mahdollisimman monet ihmiset pelastuisi. Lakkaamattomaan rukoukseen kuuluu mahtava lause: Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Kreikkalaisessa versiossa tuo syntistä sanaa on jätetty pois, vaan se päättyy, että Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua. Mutta olen aivan varma, että rukoilija rukoilee lakkaamatta, ei pelkästään itsensä puolesta, vaan yhteisönsä puolesta, hyvän tekijän puolesta ja kaikkein hartaimmin niiden puolesta, jotka häntä vihaavat tai joiden kanssa hänellä on vaikeaa. Edesmenneiden puolesta ja jälleen itsensä puolesta, koska hyvä kilvoittelija pitää itseään aina muita alempana, aina muita huonompana. Meidän tulisi nähdä seurakunta raittiilla tavalla, vanhojen kirkkoisien ja äitien tavalla. Seurakunta oli heille hyvin käsin kosketeltava asia. Se ei ollut jotakin virastoa ja toimistoa, vaan kirkko oli koti, jonne tultiin. Kirkon jäsenet olivat ystäviä ja sen takia läheisiä. Rakkaus yhdisti heitä. Huomatkaa, nyt kun me olemme muuttamassa, niin me emme lähde jonnekin vieraaseen paikkaan, vaan me otamme Myllypuron uudeksi kodiksemme, johon siirrymme. Jos joku meistä lankeaa, jos jollain meillä on sairautta tai vaikeutta, niin silloin se pitäisi olla meille yhteinen murheen asia. Meidän tulisi jakaa ilomme ja surumme. Jos joku on sairaana, niin toitottakaa sitä kirkossa, että voimme rukoilla hänen puolestaan. Voimme ajatella, että ennen kaikkea hengellinen
perinne, jonka Gregorius Palamas meille antaa, niin on ennen kaikkea tuo rukouksen ja välittämisen perinne. Kirkastumisen teologian perinne. Paratiisin paluu ei ole kovin monimutkainen asia. Paratiisin palaaminen ja kirkastuminen alkaa ristinmerkistä. Emme saa ikään kuin pitää kirkastumisen teologiaa jonain kaukaisena tai saavuttamattomana asiana, vaan meidän tehtävämme on tehdä ristinmerkki ja rukoilla. Rukoilla toinen toistemme puolesta, rakkaudessa ja hengessä. Jos me emme aina voi tehdäkään työtä ihmisten puolesta, niin aina voimme rukoilla. Siinä on paratiisin kirkkaus. Siinä on paluu paratiisiin ja jumaloutumiseen. Muistakaamme myös tänään tuolla matkalla, jonka kuljemme tästä rakkaasta temppelistä, toivon mukaan vielä rakkaammaksi käyvään uuteen temppeliin, niin silloin muistakaamme sydämessämme rukous ennen uskon tunnustusta. Rakastakaamme toinen toistamme, että yksimielisesti tunnustaisi. Me voimme tunnustaa vaikka mitä, mutta jos meillä ei ole rakkautta, niin silloin meillä ei ole mitään. Mutta jos meillä on rakkautta, niin silloin meillä on kaikki muu. Lisäksi me tarvitsemme uskoa. Meidän uskomme ei saa siitä peljästyä, että meidät täältä entistä rakkaasta kappelista me häädetään pois, vaan meidän tulee olla aivan kuin noin halvaantuneen kantajat, katon purkajat, jotka uskovat siihen, että kyllä Jeesus parantaa hänet, kun me laskemme hänet tästä. Samalla uskolla olkoon mekin varustaneet. Aamen. Jumala, pelasta sinun kansasi ja siunaa sinun perintöäsi. Parille seurakuntasi täyteys, pyitä ne, jotka rakastavat sinun huoneesi kauneutta. Palkitse Jumalallisessa voimassasi heidän kunnioituksesi kunniallaan. Äläkä hylkää meitä, jotka sinun turvaamme. Lahjoita rauha maailmallesi seurakunnillesi, tasavaltamme presidentille, kaikelle esivallalle ja koko kansallesi. Sillä jokainen hyvä anti ja jokainen täyden lahja tulee ylhäältä sinulta valkeuksien Isältä. Ja me kunniaa, kiitosta ja palvelusta edes kannamme sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Siunattu olkoon Herran nimi nyt ja iankaikkisesti. Siunattu olkoon Herran nimi nyt ja iankaikkisesti. Siunattu olkoon Herran nimi nyt ja iankaikkisesti. Herran siunaus tulkoon teille hänen armostaan ja ihmisrakkaudestaan. Alati nyt aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Ja olkoon sinulle Kristus meidän Jumalamme, meidän toivomme kunnia sinulle. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra armada, Herra armada, Herra armada. Kuolleilta ylös noussut Kristus, totinen Jumalamme, puhtaimman äitinsä, pyhän kunniallisten korkeasti kiitettyjen apostolien, pyhän isämme Kappadokian Kesarean arkkipiispon Basileus Suuren, pyhittää isämme Sergei Herman Valamolaisen Arsen Konevitsalaisen, tässä pyhässä temppelissä erityisesti pyhittää Aleksanteri Syväriläisen, Trifon Petsamolaisen, Herman Alaskalaisen ja Serafin Saaruvilaisen, pyhän pyhittäjä marttyyri Evdokian, jonka muistoa pyhä kirkkomme tänään kunnioittain viettää. Pyhän pappis marttyyri Aleksanterin, pyhien vanhuskaiden Herran esivanhempien Joakimin ja Annan ja kaikkien pyhiensä esirukouksien tähden, arvotkoon meitä ja pelastakoon meitä hyvyydessään ja ihmisrakkaudessa. Anna Herra pitkä ikää meidän isällemme pyhimmälle patriarkalle Bartolomeukselle, korkeasti pyytetylle isällemme Karjalan ja koko Suomen arkkipiispalle Leolle, korkeasti pyytetylle isällemme Helsingin metropolitalle Ambrosiukselle, tämän pyhän temppelin velille ja kaikille seurakuntamme jäsenille sekä kaikille kristityille.
kirkkokahvele ja alamme valmistautua ristisaattoa varten. Mulla on kuukausi sanottu tästä super. Jumala on Herra ja hän ilmestyy meille, siunattuna hän, joka tulee Herran nimeen. Kiittäkää Herraa, sillä on hyvä, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Jumala on Herra ja hän ilmestyi meille. Siunattuun hän, joka tulee Herran nimeen. He piirittivät minua joka taholta, Herran nimessä minä lyön heidät maahan. En minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Jumala on Herra ja hän ilmestyi meille. Siunattuun hän, joka tulee Herran nimeen. Se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut kulmakiveksi. Herralta tämä on tullut ja on ihmeellinen meidän silmissämme. Jumala on Herra ja hän ilmestyi meille. Siunattuun hän, joka tulee Herran nimeen. Oi Kristus, sinä tie ja totuus. Lähentä nyt Jumalan synnyttäjän rukouksien tähden palvelijoillesi, kutoin muinoin Tobialle matkatoveriksi enkeli. Että hän sinun kunniaksesi varjelisi heitä terveinä, suojellen kaikesta vahingosta ja pahasta. Voi ainoa ihmisiä rakastava. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Voi vapahtaja, joka Luukaan ja Kleopan kanssa Emmaukseen kulki. Saavu nytkin sinun palvelijasi seuraksi heidän matkalle hankkiutuessaan ja päästä heidät kaikista varoista. Sillä sinä voit kaiken, mikä tahdot, oi ihmisiä rakastamaan. Rukoilkaamme Herraa. Herra armahda. Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, sinä olet totinen ja elävä tie. Sinä matkustit Egyptiin Joosefin kanssa, jota sinun isänäsi pidettiin, sekä sinun äitisi puhtaimman neitseen kanssa. Sinä kuljit Luukkaan ja Kleopan kanssa Emmaukseen. Nyt nöyrästi rukoilemme sinua, oi kaikkein pyhin. Matkusta armostasi myös tämän yhteisön kanssa. Lähetä meille, kuten sinä palvelijallesi Tobiallekin lähetit heidän suojeliksensa ja ohjaajaksen enkeli, että tämä varjelisi heitä ja päästäisi heidät näkyväisenä näkymättömän vihollisten kavallista pauloista ja johdattaisi heidät sinun käskyesi täyttämiseen ja ohjaisi heitä rauhassa hyvinvoivina ja terveinä sekä palauttaisi heidät kotiinsa vahingoittumattomina ja levollisina. Auta heitä onnellisesti sinun kunniaksesi toteuttamaan tämä matka, jolla he tahtovat sinua palvella, sillä sinun on valta armahtaa ja pelastaa meidät sinulle sekä kaikkein pyhimmälle, hyvälle ja eläväksi elävälle hengellesi me kunniaa edes kannamme, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Sillä vaikka Vuoro tähän.
Saasi mennä tuohon kohta istumaan. Rukoilkaamme Herraa Jumalaa, että hän tekisi meidät otollisiksi kuulemaan pyhää evankeliumia. Herra, armada, Herra, armada, Herra, armada. Se on viisautta, olkaamme vakaat, kuulkaamme pyhää evankeliumia. Rauha olkoon teille kaikille. Minne sinun hengellesi. Lukekaamme pyhä evankeliumia Luukkaan mukaan. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Kuulkaamme, siihen aikaan kun Jeesus teki taivaltaan, muuan mies sanoi hänelle, minä seuraan sinua minne ikinä menetkin. Jeesus sanoi hänelle, ketuilla on luolansa ja taivaan linnuilla pesänsä, mutta ihmisen pojalla ei ole mihin päänsä kallistaisi. Eräälle toiselle Jeesus sanoi, seuraa minua. Tämä vastasi, Herra, anna minun käydä ensin hautaamassa isäni. Mutta Jeesus sanoi hänelle, anna kuolleiden haudata kuolleensa. Lähde sinä julistamaan Jumalan valtakuntaa. Eräs toinen sanoi, Herra, minä seuraan sinua, mutta anna minun ensin käydä hyvästelemässä kotiväkeni. Hänelle Jeesus vastasi, joka tarttuu auran ja katsoo taakseen, ei ole sopiva Jumalan valtakuntaan. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Sitten metro hyvästä järjestä. Turvaton Ikisesti aamen. Pyhittäjä isämme Trifon Petsamolainen rukoilee Jumalaa meidän puolestamme. Pyhittäjä isämme Trifon Petsamolainen rukoilee Jumalaa meidän puolestamme. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Pyhä autue. Varmaan on ollut kaikki tuossakin. Siis sillä tavalla vaikka.